Tällä kertaa 2 kokkia vierailevat Rintalan luomutilalla Yläneellä. Tässä jaksossa. Mä oon väärässä ohjelmassa. Mitä sä puhat? Paimenon lampi. Sisällä vankasin sinne. Morjesta päivää. Päivää, tervetuloa. Päivää. Terve. Tervetuloa. Tervetuloa töihin. Noniin. Ei tää nyt mennyt ihan niinku Strömsössä. Eikö tää ookaan se Strömsössä? Ei. Mä oon väärässä ohjelmassa. Onkasko jos puhuis vähän svenskaa? No se voisi ehkä auttaa vähän, sä voit kokeilla. Nyt menee hyvin. Oi, että nyt niin. Meistä tuli kavereita. Best friends forever. Helppo kysymys. Paperityö, byrokratia. Ja saada se puoli hoidettua tästä ja tietysti saisi tämä vielä taloudellisesti kannattamaan, mutta ilman muuta niin se paperien täyttö, ohjeiden noudattaminen, vaikka ne on välttämättä käytännön kanssa missään tekemisissä. Kyllähän tässä sitten on kiirettä, työhuippu ja tuntuu, että työt kasautuu ja kun on kohtalaisen isoja eläinryhmiä, niin sitten niiden käsittely kestää, että jos tehdään mikä tahansa joku ryhmä, vaikka astutusryhmä tai joku lääkitys tai mikä tahansa kerintä, niin kaikki vie niin paljon aikaa. Ja yksi asia, mikä kohtuullisen uutena seikka, niin on ruvennut lisää työllistämään, niin on toi petoasiat. Aina joka elokuun alusta lähtien, joka kesä, syksyn laidunkauden loppuun asti, niin kaikki lampaat otetaan aina yöksi sisälle ja laitetaan päiväksi ulos. Monta sataa lammasta, niin se vaatii aika paljon työtä, mitä ei ennen osannut kuvitellakaan, vaikka meilläkin on tässä petoaidat on tilan ympäri, mutta silti ei uskalla pitää eläimiä enää laittomana. Eli puhutaan susista. Susipää. Se ennaltaehkäisy, ettei tulisi nyt susivahinkoja. Meillä on kerran ollut ja se on ikävin päivä tämän yli 30-vuotisen lampuriuran aikana, kun niitä raatoja kerättiin tuosta melkein pihalta. Meillä kaikilla on sellainen yksi kaveri, joka avaa suunsa, niin muut hiljenee ja äsken kävi just niin. No niin. Ja sitten tehdään just niin kuin isäntä sanoo vai? Joo, tehdään. Joo. Vai mitä? Joo. No nyt pääsette alas. Sitä tulosta ei tule, jos ei niitä hoida. Se on, kyllä niitä joutuu panostamaan, sitten niistä saa tulosta. Sanon näin, että niin, ne viihtyy täällä. Kun joka päivä ruokaa ajetaan ja vettä on, niin kyllä ne pärjää. Kyllä, kun sitä vaan on pitkään tehnyt, niin kyllä niin kun lampaita osaa ruveta lukemaan sillä lailla, että jos jollakin on jotain ongelmia, niin tietyt merkit näyttää heti, että nyt on joku pasukipiä tai joku muu. Ja sitten pitää reagoida. No siihen täytyy reagoida sitten aika äkkiä, että lammas on niin paljon herkkä eläin kanssa, että niin, jos se pääsee pitkälle, niin se voi olla, että se joutuu menemään kylmäkonttiin karvat päälle. No,
kahta samanlaista päivää ei ole. Se on mun mielestä aika tärkeää. Tähän ei kyllästy eikä tule valmiiksi, koska aina oppii jotain uutta. Sanotaan, että yksityisyrittäjä tai yleisyrittäjä on semmoinen, mikä ei halua tehdä kenenkään käskyläisään 8 tuntia päivässä, tekee sitten vapaaehtoisena 16 sitä, mitä haluaa. Tässä on tietysti se, että tätä työtä voi jonkun verran myöskin itse jaksuttaa, että aina ei ole yhtä kiirettä. Aika pitkälle pystyy myöskin määräämään omaa työtään, että koska sen sitten haluaa tehdä ja miten sen haluaa tehdä. Toi on ehkä ihan kaikkein parasta ja semmoista valoisinta aikaa, just tämä karitsointiaika, että vaikka se on toisaalta raskasta ja rankkaakin, mutta se on aina se syntymisen ihme ja niitä uusien karitsoiden seuraaminen siihen ei kyllästy. Ne on kyllä aina yhtä mukavia tapahtumia sitten nähdä niitä uusia eläimiä. Se on voimaannuttavaa. No se on. Ja hei, mä voisin puhua tästä vaikka kuinka kauan, nyt mun täytyy lähteä karitsoinnista tonne valvomaan vähän. Nyt rupeaa tapahtumaan. Periaatehan on se, että normaali asento on se, että se on tunnustele, niin etujalat on tässä ja pää on niin tässä. Sisälle vankasin sinne. Sä saat ihan, kato, se aukko venyy, sä tulla enemmän töitä, jos on vaan yksi. Nyt meni takaisin. No, se oli. Siis periaatteessahan sun mahtuu sinne nyt koko käsiin. Älä lähemmin. Älä lähde tuonne. Hyvä. Hyvä. Juuri noin. Hyvä. Sitten sä otat tämän pyyhkeen ja pyyhit sen naaman, että se pystyy hengittämään. Toinen jalka, tossa. Sieltä me tultiin. Oi. Vähän autettu nyt. Porrista niin kuin sanotaan. Osataan se suusa. Yes. Se oli helppo. Se oli nopea. Taas tuliko sieltä? Poits. No mut ei, se meni hienosti. Joo. Nyt on tullut sekin sitten tehtyä, että on toimittu karitsakätilönä. Aika villiä hommaa, aikamoista kaivamista. Aika hieno fiilis. Kova on jano. Kyllähän tulisi sun kanssa. Joo, meillähän on luomutila. Se jo tekee sen, että eläimillä on enemmän tilaa, enemmän valoa per pää. Ja meillä on silti niistäkin niin huomattavasti enemmän vielä, että ei ollenkaan ole koetettukaan täyttää navettaa ihan niin tehokkaasti kuin se olisi mahdollista, vaan eläimillä on hyvät tilat, siellä on myöskin hyvät tilat ihmisten tehdä töitä, niin kuin olet huomannut. Ja kesällä tietysti sitten lampaat on ulkona ja silti ne pääsee sisälle, jos on semmoisia ilmoja. Matias, kaikki hyvin. Mitä sä puuhaat? Paimenan lampi. Onko se joku lammaspaimi vai? Hyvä paine panee henkensä lampaiden puolesta. Ei. Ja paha paine. Tekee jotain muuta. Hei! Ammattivitsi jo. Samaten tämä niiden elon loppupuoli sekä niin niitä lajiteltiin teuraskuormaan, niin katsotaan paimeen ja muun mukaan. Kärrylle ja vien itse teurastamoon ne Vammalaan aamulla. Ja ne on sitten noin tunnin kuluttua siitä, kun mä oon mennyt, niin on kaikki teurastettu. Eli ne ei joudu siellä kauraa olemaan missään vieraistiloissa ja oma kuljetus ja tutut ihmiset kuljettamassa. Kaikki voitetaan tehdä niin mukavasti kuin mahdollista ja eläintä kunnioittavasti. Ja eläimet saa näillä lajityypillistä käytöstään sitten toteuttaa sen koko elonsa ajan. Sitten vaan. Kun pitää oikein jo melkein pahoinpidellä, niin se väistää. Se on, mä oon sanonut näitä, nämä on teininuoria, jotka haluaa aina kokeilla, että niin, mitä niin kestää. Kokeilee rajoja vai? Niin. No se on niin kuin aivan niin kuin nuoriso, niin nuorisokokeilu on kanssa niitä rajoja.
Kiitos oikein paljon päivästä. Tämä oli erittäin hieno päivä. Saatiin sellaisia kokemuksia, mitä ei monikaan pääse kokeilemaan. Ja tullaan kesätöihin tänne. No niin, selvä. Lähdetään, kiitos. Kättä päälle. Kiitos. Kiitos. Morjes. Morjes. Pasi, mitä sulla on siellä kassissa? Ei mitään. No, näytäs tänne. Otit sä nyt väärän kassin? Ei, sä oot käsittänyt väärin. Eikö mä saa viedä tätä kotiin? Sä oot nyt käsittänyt väärin, kuule. Tämä oli väärä kassi. Ei tätä. Odotas ihan pieni hetki. Sä otit väärän kassin. Tämä lammas sun piti ottaa. Kato. Tämä. Nyt tämä on paljon parempi siellä. Mä ihan väärin. No niin. Oikein paljon kiitoksia. Kiitos. Hyvää matkaa. Moi moi.